niin tää oli semmonen 3 milliä jokaisesta suunnasta, niin saatiin sisälle. Niin nyt kun tätä yrittää poiskin, niin tää on sitten tämmönen. Sähköprobleemia. Tämän näköisiä sähköprobleemia. Meillä on siis hukassa tästä yhtä pieni palanen. Mutta ei hätää ole tämän näköinen, koska kyllä meillä tämmönen liitin löytyy, joten nyt rakennetaan vaan piua siihen. Ymmärtämäni mukaan sininen on miinus ja ruskea on plus. Joo, joo. Se tippu sinne se. Hetkinen. Onks toi vesipisä? Sataaks täällä? Just kun mä aloin saamaan hommia kuntoon. En mä sähkömies oo, mut eiköhän tää tästä. Woohoo! Time me! Kun lähtee kylvämään, niin kannattaa ottaa kaiken näköisiä sopivia työkaluja mukaan. Koska jos sattuu unohtuu sokkalaittaa oikeaan paikkaan, niin ei tarvii juosta kotiin. Olisihan mulla täällä sen verran iso skaala, ettei oikein osunut. Matka kotiin on niin lyhyt, että ei kehtaa ajaa traktorille, mutta kaipa tästä hyvä juoksuleikki tulee. Siinähän se pikku juttu. Yksi sokka väärässä paikkaa ja iso muuris. Eka kierros ja ensimmäinen vannis myös tukossa. Tein tossa miksei verkkarit toimii. Vähän se et kuulla. Nyt on tehty niin ihanaa. Mun mielestä ei mitään.